Miksi Tuto ja millä mielellä katsot nyt A huomista ja B sitten ennen kaikkea tätä Tuton, mitä me kutsutaan playoff-tilanteeksi, että sitähän me pelattiin tässä ja tulee hyvä. No haasteellinen paikka varmasti joukkue, mitä nyt on tuossa viikonpäivät ollut mukana, niin ihmettelin tuota pistemäärää, kuten joukkueessa on taitoa, siinä on mun mielestä ihan potentiaalinen nippu, mutta ei välttämättä pelit ole mennyt sitten niin kuin olisi pitänyt. Se kuvastaa kyllä, että Vestiksen taso on kova. Ja niin kuin Tomi sanoi, että me ollaan aikaisemmin varmaan 10 vuoden aikana aika paljon keskusteltu Tomin kanssa mahdollisesti Tomin joukkueeseen menemisestä. Ja nyt tuli tämmöinen mahdollisuus, niin totta kai loistava paikka, hienot puitteet. Hyvä valmennus, hyvä joukkue ja yhden puupään mentävä aukko. Lyhyt kommentti Savonlinnasta ja sitten kohti huomista. No ei Savonlinnan reissusta, ei kovin paljon oteta, no ei kannata mainita, niin kuin mä aina sanoin, että menneisiin ei kannata kauheasti palata, mutta me varsinkin eka erä oltiin niin jälkijunassa ja tehtiin niin yksilöpuolella hirveitä virheitä ja kaiken kukkuraksi jouduttiin vielä viidellä pakilla pelaamaan tuon Aaltonen heti loukkasekaan, oli kuin 9 minuuttia pelattu ja 5 pakkia siihen, niin totta kai se tarkoitti sitä, että kaveri rupeaa antamaan painetta meidän pakelle. Mutta toinen erä ja kolmas erä oli meiltä niin mun mielestä ihan ok pelaamista, tasavertaista pelaamista, mutta ainut mikä oli miinuspuolella tietysti niin maalinteko tökki, että oli avoimia paikkoja, jopa muutama kerran maali tyhjänä ei saada sisään. Niin ei sillä tavalla ei voida peli voittaa, jos ei niistä paikoista. Mutta sitten KKK ajatellaan, me ollaan pelattu hyviä pelejä. Se mitä mä oon ollut, 2 KK-peliä muistaakseni, ollaan pelattu, voitettu 3-0 ja hävitty 4-3 ja vieraspelejä kaikki. Ja mun mielestä ne on varsinkin se peli, mikä hävittiin 4-3, niin siinähän meillä oli kyllä mun mielestä hyvät ainekset niin voittaa se koko peli, mutta muutamia pieniä lipsahduksia niin saattoi tulla ja tietysti se on maalintekopeli. Mä uskon, että porukka on erittäin motivoitunut, kun tulee sarjan kakkonen, niin lupaan taas ja alleviivaan, että huomenna erilainen rytinä ja rätinä siellä kaupungissa. Kaikki pistää varmasti itse niin sanotusti likoa, että pelataan tätä playoffipaikkaa, pelattu jo muutama peli. Ja plus sitten vielä mitä Pasi tuo tuohon kentälle, niin omalla esimerkillä näyttämistä, että miten sitä jääkiekkoa täytyy pelata. Urraa itse kiekon eteen, ottaa taklauksia vastaan, antaa taklauksia. Sitten vielä mikä henkinen panos, minkä hän antaa tuolla pukukopilla ja pukukopissa, niin mä uskon, että hän pystyy auttamaan varsinkin meidän kokemattomia, ketkä ei ole hirveästi mestistä pelannut, niin sillä puolella on varmasti hyvä apu näille. Ja se, mikä mulla auta, niin pistää vähän nokkapokkasia kopissa, että näin ja näin tehdään ja pistää se oma kroppas peliin. Ja uskon, että tulee huomenna erittäin viihdyttävä peli. Joskus aikoinaan, kun Patrick Moisio tähän porukkaan liittyy, siis tuttiin tässä saman pöydän viereen, ja mä oon aina sanonut, että joukkueet, missä mä oon ollut mukana, mä haluan, että siellä on sen tyyppinen pelaaja kuin Patrick Moisio, mielikäinen nyt on ihan omassa kategoriassa, ja mä oon todella tyytyväinen siihen, että me saadaan tommonen voimahyökkäjä, joka sitten niillä omilla vahvuuksilla auttaa meidän joukkueet sitten nyt tässä matkalla kohti playoffeja, niin mä oon erittäin tyytyväinen, ja on todellakin tuonut just sitä, mitä me halutaan Karinassa tuonne koppiin ja harjoituksiin. Että on tosi ammattilainen saatu kyllä mukaan ja täytyy olla tyytyväinen. Niin kuin tuossa Kari jo alusti, että Aaltonen meni remonttiin ja sitten Ylönen sai 2 pelin pelikielon niin, ja tulee sitten sun uusia nuorukaisia, niin ketkä pelaa ja mikä on Aaltonen tilanne ja niin pois. No niin, tilanne on tietysti pakkeen osalta tosi auki. Että Mikkel tilanne katsotaan ihan tuntitunnilta ja otetaan ja toivotaan siihen, että Mikki olisi, koska Mikki on ollut mun mielestä ehdottomasti, mä näen tästä taaksepäin, että meidän peleini on ollut meidän mun mielestä ylivoimasta paras pakki kokonaisuudessaan. Ja hänen kanssa mennään tosiaan ihan hetkeltä ja katsotaan, mikä tilanne vaikka huomiseen iltaan saakka, ennen kuin tehdään lopullinen päätös. Sieltä kuusisto oli meidän Karhu HT:ssä
mutta se paperit on imastu takaisin ja on mahdollisuus, että hän on huomenna kentällä, mutta lopulliset 6 pakkia sitten ratkeaa huomenna sen aamuharjoituksen jälkeen. Viitaniemihän oli meidän mukaan tuo Savonlinnassa jo ja pelasi sitten. On valmis huomenna pelaamaan, jos tilanne niin vaatii, mutta Mikkien tilanne tietysti katsotaan loppuun saakka ja Laneri nyt on pois, se on varma, koska on pelikielo. Mutta Kuusisto ja Viitaniemi siinä on nyt lähinnä sitten ne seuraavat, jotka sieltä sitten mahdollisuuden saa. Hyvä. Annetaan pelaamatta. Oli se jo kertaalleen lyhennetty. Muistimme naulaan totaalisesti ja mikä sä sut sitten taas? Viimeiset 3 vuotta tai 2,5 kautta mä pelasin rikkinäisellä polvella liigassa ja jo kerätty lääkäri Töynopin ja mun leikkaston polvea ja sanoi, että mitä olla periaatteessa edes pystynyt pelaamaan ja se antoi sitten lisää aikaa ja sitten mä tein sopimuksen Vitkovitseen tuonne tsekkeihin silloin noin pari vuotta sitten ja Ekstraliigan presidentti ei päästänyt mua siirtymään, vaikka ennen siirtorajaa tehtiin siirtopopeet. Ja siellä oli kova kamppailu sitten tuolla tsekkipuolin päässä, kun Adamczyk halusi mut sinne Vitkovitseen ja Ekstraliigan presidentti ei päästänyt. Mä palasin sitten siellä tsekin kakkosarjassa sen kevään ja mentiin ihan finaaliin asti. Ja sitten kesäreeniä Espoossa ja sitten lähdin tuonne Trinetsiin, eli toisessa kaudella. Ja mä olin siellä, oli 20 tryoutti ja sitten viikon jälkeen niin ne olisi tarjannut sopimusta, niin meni peukalosta sitten kaikki rikki ja sen takia oli viime kausi sitten pelaamatta. Ja nyt on täällä ja tyytyväinen. Kaikki paikat on kunnossa? No, mulla tuli Salossa viimeisessä pelissä, niin tuli selkä ja kyyrenpää vamma, mutta niin nyt se on täälläkin hoidettu ja ihan hyvältä kuntoa. Hieno. Sun lupauksessa kannattajille omalle hengille? No, ensimmäinen tehtävä tietenkin on auttaa joukkuetta niillä omilla vahvuuksilla, eli liikkeellä ja fyysisyydellä. Ja totta kai taklauspeli, maskipeli, karvauspeli kuuluu siihen ja kaikki muut on sitten positiivista, jos tulee piste silloin, mutta toimin tällöin, mutta joukkueen pisteet ratkaisee ja 3 pistettä pelin kerrallaan. Joukkue varmasti hakee. Tuossa kun mä kävin viime viikolla murjastamassa Pasia sen tiistaina, tässä oli tuossa pukuhuoneen kaitavalla oli semmoinen pörinä, jota siellä ei ole ollut aikaisemmin. Ja niin kuin Otsakin sanoi, että se on vaikuttanut tuolla. Mites harjoituksissa, onko Pasin läsnäolo saanut jätkiä vähän niin kuin polkeen tiukemmin? Kyllä se mun mielestä, niin kuin mä sanoin, että kyllä se kokonaisvaltaisesti vaikuttaa, kun tuommoinen kaveri sinne astuu. Että suutakaan avaa tänne, niin se on jo se ulkoinen hapitus osoittaa sen, että mikä on niin homman nimi. Sitten ne kaikki siellä katsoo ylöspäin kokeneemmatkin kaverit. Niin kuin mä tuossa sanoin, niin mun mielestä niin toivottu lisävoima tähän meidän entisestään hyvään joukkueeseen. Mä voin korostaa tätä vaikka aamuun saakka, mä oon ihan helvetin tyytyväinen. Ja joukkueen kanssa, on keskustellut, niin erittäin tyytyväisiä on Pasi tuloa. Ja sen mä haistin merkkiä, kun mä tein muutamat jutut tuossa. Onko Pasilla vaikka erikoistilanne pelaamisessa? No, todennäköisesti on. Mutta katsotaan sekin vielä tänään tuossa keskustellaan ja pidetään noita viisikkopalavereita vielä. Mutta kyllä mä uskon, että hän pelaa Huomen ylivoimaa. Ja missä hän on tosi hyvä kanssa, niin on alivoimassa.